Moi! Moi! Nyt tulee semmonen uusi videosarja, missä mä näytän teille tavallaan semmoitteita taitoja, mistä mä en ole niinku puhunut teille. Mut mä ajattelin, okei, miksei voi sitten näyttää niitä. Ja jotta tulisi vähän haastetta, niin me soitetaan Jenni Vartiaisen tää Missä muruseni on, 4 kädellä. Ja niin. Joo. Ruvetaan hommiin. Thank you.